Katsotaan vähän, miten Writerin kanssa saa tehtyä matematiikan kuvia. Eli Writerissa ja niin kuin Wordissä voi tehdä muotoja. Täältä löytyy erilaisia muotoja. Esimerkiksi tuosta saa tehty ihan viivan. Ja täältä saa tehtyä peruskuvioita, niin kuin vaikka suorakulmaisen kolmion saa suht helposti väsätty, jos tarvii vain yhden. Ja sitten tuosta vierestä saa painikkeella noin tänne alareunaan tämmöiset. Ja sieltä voi sitten valita mitä kaikkea haluaa. Esimerkiksi voidaan tehdä ympyrä ensin. No, siitä tuli ympyrä. Ja sitten jos siihen haluaa pistää esimerkiksi viivan tuosta keskeltä tonne, ne piirretään tohon tyyliin. Noin. Ja sitten sen jälkeen, kun halutaan kirjoittaa jotain tekstiä, niin sitä varten on tämä tekstikehys. Eli sen kun valitsee, niin sitten sen jälkeen pystyy piirtämään tämmöisen ruudun, mihin pystyy sitten sen jälkeen kirjoittamaan esimerkiksi, että säde on 5 senttimetriä. Noin. Et sen jälkeen kun se valitsee, niin sitä voi siirtää sitten oikeaan kohtaan. Aluksen voi tehdä vaikka jonnekin ihan muuallekin ja sitten siirtää siihen oikeaan kohtaan, jos pelkää, että sotkee noi omat vanhat kuvionsa. Ja kaikki näitä pystyy tosiaan muokkaamaan jälkeenpäin, että jos tuntuu, että tämä esimerkiksi ei ole ihan keskellä, niin siitä voi ottaa kiinni. Että se menee oikeaan paikkaan tähän tyyliin. Ympyröitä voi suurentaa ja niin edespäin. Ja sitten täällä on kaikenlaisia, löytyy esimerkiksi ihan lieriökin suoraan. Että jos tarvii vaan lieriön kuva jotain tehtävää varten, niin tästä semmonen tulee suht näppärästi. Ja sit voi vaihtaa väriä sun muuta. Et sen jälkeen, kun kuva on valmis, niin siitä otetaan tavallisesti kuvakaappaus. Ihan niin kuin kaikissa muissakin tehtävissä, kun pitää ottaa kuvakaappaus jostain jutusta. Et ei sitä ihmeempää. Kyllä se tälläkin ihan mainiosti käy tosiaan näiden kuvien piirtäminen. Et muut vaihtoehdot sitten GeoGebra esimerkiksi on yksi vaihtoehto ja sitten TI-Inspirestä löytyy myös piirtotyökalut, mutta tämä on loppujen lopuksi ihan näppärä tämmöisten pienen kuvien tekemiseen, kun täältä löytyy näitä valmiita muotoja ihan kätevästi. Ja tämä on ainakin semmoinen, joka on monien mielestä tosi helppo käyttää verrattuna muihin. Esimerkiksi GeoGebra, joita ihmisiä pelottaa. En tiedä miksi, mutta jostain syystä se pelottaa. Niin tämä on ehkä siinä myös helpommin lähestyttävä joidenkin mielestä. Joo, mutta ei tätä tämän ihmeempää tosiaan ole.